liimataan ripset kiinni. Ripsien liimaaminen tuntuu olevan aika monille vähän haastavaa, joten mä näytän, miten mä asian hoidan. Mulla on ollut siis ripsien pidennyksiä, mä oon kokeillut magneettiripsiä, mä oon joutunut aika pitkään hakemaan sopivaa liimaa, ja toki kaikki vaikuttaa aina kaikkeen, että se mikä mulle toimii ei välttämättä toimi sulle, mutta jos vaikka tästä olisi jotain iloa ja apua. Ihan ensimmäisenä, ihan jo se, että onko ripsinauha oikean mittainen. Mulla on suhteellisen isot silmät, että melkein ripsi mahtuisi kyllä mun silmään, mutta mikä tahansa tuote, jonka mä oon liimaamassa kiinni, tai magneettiripsiasioita, niin jos ne menee liian lähellä mun silmänurkkaa, mun silmät ärtyy ihan hulluna, joten vaikka mulle mahtuisi se koko ripsinauha, niin mä leikkaan niitä aina. Mä niin kuin pyrin siihen, että voisiko sanoa, että 2/3 on vaan niin kuin sitä ripsinauhaa. Eli näistä niin kuin ripsistä, mutta mulla tässäkin on, niin mä olen leikannut jo pätkää pois, koska ei vaan pysty. Ja sitten ainoa liima, joka ei ärsytä mun silmiäni, on Kissin tämmönen, heitän pois. Ja tässä on aloe veraa ilmeisestikin, mutta siis tää on nyt ollut ainoa, joka ihan selvästikään ei ärsytä mun silmää. Ja ennen kuin mä laitan liimaa ripseen ollenkaan, niin mä vähän riippuen ripsestä, mutta aina mä niin kuin jumppaan niitä. Eli mä teen siitä ikään kuin silmukan tai taitan sitä, riippuen vähän siitä ripsestä, mutta että se varmasti sitten tavallaan asettuu nätimmin sinne silmään. Niin pikkasen niin kuin taitat sitä silmukalle nätisti, ettei siihen tule mitään kulmia kuitenkaan. Ja sitten kun mä laitan liimaa, niin yritän katsoa, ettei sitä mitenkään niin kuitenkaan överisti sinne menisi. Ja sitten mä annan sen kuivahtaa, eli että siitä tulee semmoista tahmeeta. Ja nyt kun mä nyt vaan laitan ripset ihan teille niin kuin malliksi, niin mähän olisin meikannut hyvin pitkälti jo. Laittanut luomivärit ja systeemit. Ja aina mä laitan vähän ripseriä. En muista ainakaan, että olisin koskaan jättänyt laittamatta. Ennen kuin laitan dekoripset. Ja sitten kun ne on kuivahtanut, niin mä en käytä pinsettejä, mä käytän vaan sormeja. Tää homma onnistuu myöskin pinseteillä, jos haluaa käyttää pinsettejä. Mutta te tarvitte pikkupeilin ja te asetatte sen peilin, että te katsotte itseänne alaspäin. Eli tämä on niin kuin ihan selvästi katse alaviistoon, kun te tähtäätte sitä, mihin te ripseä rupeatte laittamaan kiinni. Tämä tekee sen, että vähän niin kuin automaattisesti te laitatte sen ripsen yläviistoon, joka on esimerkiksi justiin lava-esiintymistä ajatellen, niin voisiko sanoa edullinen tai hyvä, koska silloin se ripsi ei varjosta niin selkeästi sitä teidän silmää, vaan se vaan kehystää sen silmän. Ja jos te käytätte silmälaseja, niin silloinkin tästä on hyötyä, koska sitten se dekoripsi ei raavi sitä teidän linssiä. Myöskin aurinkolasien kanssa sama homma. Eli peili tähän näin, katsotte alaspäin ja sitten vaan painatte sen ripsen paikalleen. Kas näin. Ja nyt voisi sitten niinku lisätä tietystikin ripsiväriä, jos haluaisi. Eli alaspäin. Ja mä oikeastaan tähtään, voisiko sanoa niin kuin tämän sisemmän nurkan ensin. Vaikka nämäkään nyt ei todellakaan yllätä lähellekään sisänurkkaan, mutta kuitenkin niin kuin se ensin. Ja sitten tarvittaessa painan
Tässä on itse asiassa se, että kun mä teen tämän tämmöisessä kulmassa, niin musta tuntuu, että mun ei tarvitse edes mitenkään painaa, kun se menee jotenkin automaattisesti sinne ripsen juureen koko matkalta. Varsinkin tällainen lyhyempi pätkä. Sitten jos mulla olisi vähän pidemmät, niin sitten todennäköisesti joutuisi vähän painaa tätä ulkonurkkaa. Mutta nyt tämä ihan vaan asettui tänne. Ja kuten huomaa, niin ne on tollain yläviistoon. Eikä tarvinnut varsinaisesti nähdä vaivaa asian kanssa. Oikeastaan tärkeimmät asiat on siis se, että se ripsi tai ripsinauha olisi oikean mittainen. Annatte sen liiman ihan oikeasti kuivahtaa, että se on semmoinen nahkea ja oikeasti tarttuu. Ja sitten se, että te oikeasti katsotte alaspäin, jolloin se ripsi taas on ylöspäin. Jes, nyt ei muuta kuin raps raps ja ei kun eteenpäin ja kokeilemaan. Toivottavasti tästä on jollakin apua.